Marko Virtala, kärpätottelu on päättynyt ja siitä tuloksena TPS:lle yksi piste ja ilmeistä päätellen se ei tyydytä. No ei tietenkään voi yhteen pisteeseen olla tyytyväinen, että kyllä siinä oli niin paljon enemmän tarjolla, että paremmalla pelillä, siellä normaalilla meidän pelillä olisi pitänyt ottaa 3 pistettä jo, että vähintään 2, että kyllä se vähän harmittaa, että 1 tuli vaan. Tuossa ennen ottelua Miika Elomo sanoi, että valmennuksen yksi ohjenuora oli se paikkojen käyttö. Tänään oli paikkoja todella paljon, sullakin oli muutama paikka, oikein herkkupaikka, mutta tänään ei tuntunut mikään oikein menevän sisään. No joo, että kyllä meillä paikkoja oli tosiaan tehdä maaleja, että ne pitäisi vaan käyttää paremmin, niin kuin on ollut puheena ennen peliäkin jo, että siinä täytyy terästäytyä. No tämä ottelun tulos on luonnollisesti pettymys, mutta kaikki pitää nollata, koska huomenna jo mennään, ei vuorokauttakaan, niin Nordenskiöldin kadulla heitetään limppua jäähän ja silloin IFK on isäntänä. No joo, että sinne lähdetään, huomenna on uusi päivä ja unohdetaan tänään tämä ja nukutaan hyvin ja syödään hyvin ja ollaan huomenna aamulla valmiina taas tosi hommi. Tuo Helsingin vanha jäähalli on erittäin mielenkiintoinen paikka pelata sekä hyvässä että pahassa. Onko se sulle semmoinen kenties semmoinen mieliareena? Ainakin tuntuisi sopiva sun pelityyliin. No joo, varmaan vieraskaukaloista niin yksi mukavimpia paikkoja pelata, että kun on tunnelmaa ja pelataan fyysistä peliä, niin se on ihan mukavaa.